Se olisi peli MC, nyt kuvataan Skywarsia. Vortexissa, jep. Tuli Invisiblit. Mulla ei tullut. Tuliko Ender Realdeita? Tuli. Joku levisi mulle. Ok, älä sinne keskelle. Noin mä oon tässä keskellä. Joo. Älä nyt jaksakko nupun vaan tänne. Niin. Ois mukavassa mä saisin sen sun vanha aksen. Jaa, tos. Jos mä killasin sen. Toi Suomiin tuli iso. Otetaan taas reilu, jos delaa. Siis kun on kyllä kaikki. Mä otan strengthia vähän. Näytän näitä mun. Kiitos. Annoit samalla mulle se kans. Se on tuolla näin. Sinne näkyy nuolet. Tuolla joku pelaaja. Enää 3. Ja sekin on varmaan Invisiblissä. Ei. Onko sulla niitä oikeita OP-oppuja? Ei. Onko sulla yhtään endereitä? Ei. Ja älä selitä. Joku ei ole. Noin, mä pistän noin päälle, heitän kaikki turhat osat pois. Mä lähetän ton mappi. Ei. Hetkinen tapaus. Juppa, jos oot pelaamassa, niin toisaalta auttaa. Ihmeellistä mä en ottanut damagea yhtään. Hei, oisko sulla... Tippukse? Ei, anna OP ampuu. Ai mulla on tää yksi tämmönen. Niin mä just näytän, mä tarkoitan. Monta sulla? 1. Okei, mulla on 2. Ääne! No niin, oota. Meissä sinne, eiku otetaan keskellä. Joo, ok. Mä ootan. Eikä saa valmistautua. Joo. Ota, ei vielä, ei vielä, Aloitetaan! ei vielä. Koska...
Aloitetaan N. Ai vitsi, mä menin Enderpearlin vielä tohon. Niin, Ihanasti tohon tulee. mut sähän sanoit just, että sulla ei ollut yhtään. Niin. Niin sama. Miksi sä skämmäsit mua? Noniin. N. Y. Tee nyt. Okei, mutta se video olisi tämmönen ja nähdään ensi Skywars-jaksossa. Se olisi moro.